Oikein mahtavaa sunnuntaita kaikille ja oikein paljon tervetuloa jälleen taas uuden Futisuutis-videon pariin. Eilen julkaistiin VSP-filmit kanavalle meidän uudesta elokuvasta traileri ja sen elokuvan nimi on Kauhu Kolmoset. Tosiaan traileri VSP-filmien kanavalla ja se itse elokuva se droppaa ensi viikon lauantaina, joten isoja asioita on tulossa. Linkki suoraan alhaalla, käykää tämän videon jälkeen se traileri katsomassa. Mutta siis tänään ihan perinteinen futisuutisvideo. Meillä on teille 4 uutista. Kaikki liittyy jalkapalloon. Yllätys, yllätys. Ja puhutaan muun muassa Cristiano Ronaldosta. Ja mistäs muista meillä on täältä me nähdään. Meillä on muun muassa... Hei! Mä en sano, kenestä kaikista meillä on pelaajia. Tai uutisia. Kenestä pelaajista meillä on uutisia. Vaan nyt, jos te osaatte arvata... Jonkun pelaajan Ronaldon lisäksi, kenestä meillä on uutisia, niin kommentoikaa se nyt. Mä annan teille 5 sekuntia. 1, 2, 3, 4 ja 5. Ja voitte vaikka pistää paussin. Kommentoikaa, kenestä pelaajasta mulla tulee olemaan uutisia Ronaldon lisäksi. Sillä nyt hypätään ensimmäiseen uutiseen. Ja ensimmäinen uutinen liittyy Giovanni Reinaan. Eli tähän 17-vuotiaaseen 13. marraskuuta vuonna 2002 syntyneeseen pelaajaan. Tosiaan yhdysvaltalainen pelaaja. Ja minkä takia mä sanoin hänen tavallaan syntymänsä noin tarkkaan? Syy on siinä, että tää pelaaja, tää on... vuoden mua nuorempi, ja sinänsä jännä juttu, ei ole siis vielä täyttänyt 18kaan, tai siis no periaatteessa tällä hetkellä mä oon sitä 2 vuotta vanhempi, mä oon siis 19, mutta Reina täyttää tossa noin kuukauden päästä 18. Ja tämä Borussia Dortmundin pelaaja on ollut kyllä äärimmäisen lupaavassa vireessä, ja muutenkin äärimmäisen lupaava, ja näin ollen Dortmund haluaa tehdä todella pitkän jatkosopimuksen tämän yhdysvaltalaisen kirkkaimman tähden kanssa. Tai no ehkä Pulisic on tällä hetkellä se ihan kirkkain tähti, mutta Giovanni Reina tulee kyllä hyvin perässä. Myöskin Barcelonan Sergio Dest on yksi yhdysvaltalaisista tavallaan lupauksista tällä hetkellä, mutta ei mennä niihin. Eli siis tällä hetkellä Reinan jatkosopimus, tai siis sopimus umpeutuu ensi kesänä, eli kesällä 2021 Dortmundin kanssa. Dortmundilla toki on optio jatkaa tätä sopimusta vielä 2 vuodella, eli tämä kestäisi kesään 2023 saakka, mutta ilmeisesti Dortmund haluaa vielä pidemmän sopimukseen, eli Dortmund haluaa, että Reina tulee olemaan tavallaan joukkueessa vielä todella pitkään. Eli tosiaan Dortmund on valmiina tuplaamaan tämän Reinan palkan noin 2,5 miljoonaan euroon vuodessa. Ja tämä tosiaan tuplaisi Reinan palkan, eli siinä mielessä taisi kyllä aika hyvä diili Reinalle. Kuitenkin vasta 17-vuotias ja 2,5 miljoonaa vuodessa, se on semmonen, no, kyllä mä ottaisin. Kyllä mä ottaisin mikä tahansa, mutta siihen valitettavasti ei ole saumoja. Eli siis Markan mukaan, eli tämän espanjalaisen lehden mukaan, Real Madrid on hyvin kiinnostunut tästä Reinasta, ja näinpä juurikin sen takia Dortmund haluaa nopeasti hoitaa jatkosopimuksen alta pois, jotta tavallaan Real ei saa halvalla napattua tätä Reinaa itselleen. No sitten, seuraava uutinen meillä liittyy... meillä on perinteisesti aina yksi uutinen Barsasta, joten se tulee nyt. Ja joku pisti kommentteihin, että... älä väännä väkisin Barsasta uutisia, niin mun on pakko sanoa, että mä keksisin Barsasta uutisia, vaikka te en keksis, mutta siis mä voisin puhua Barsasta vaikka koko päivän, mutta teidän vuoksi mä puhun myös muista seuroista ja muista pelaajista, eli homma ei todellakaan ole näin, että mä tarkoituksella aina, että nyt on pakko ottaa Barsa uutinen. Ei, mä voisin puhua vaikka aina futisvideot pelkästään Barsasta, mutta siinä ei olisi mitään järkeä. Mutta nyt pieni uutinen. Eli siis Barsan tammikuun siirtomarkkinat on jo valmiiksi käytännössä suunniteltu. Eli tosiaan kesällä tuossa varsinkin elo-syyskuun aikana Barsan oli tarkoitus hankkia 26-vuotias Lyonin pelaaja Memphis Depay, hollantilainen, mutta tätä lopulta ei toteutunut, koska Barsalla ei riittänyt rahaa. No Depay itse haluaa edelleen siirtyä Barsaan ja aikoo tehdä kaikkensa Lyonissa, jotta tavallaan onnistuisi ja näin ollen Barsan
kanssa pitäisi kiinnostuksensa tavallaan hengissä Dipeitä kohtaan. No, tämä siirto tosiaan karjutui, niin kuin äsken sanoin, Barsalla ei ollut rahaa. Barsa yritti kyllä kaupata Martin Braithwaitea muualle, ja myöskin Ousmane Dembele oli kaupan. Lopulta Dembelen siirto Manchester Unitediin karjutui, kun Manu halusi pelkästään lainadiilin, kun taas Barsa halusi suoraan oston, ja tämä osto olisi ollut noin 50 miljoonan euron arvoinen. No nyt sitten, Barsa yrittää edelleen kaupata näitä kahta pelaajaa, jotta Barsalla olisi tavallaan varaa Dipeyn hankintaan, eli 23-vuotias Dembele vai 29-vuotias Martin Braithwaite. No totta kai järjellä ehdottomasti Braithwaite ulos, ja mä edelleen pitäisin Dembelen. Mä haluan, että Dembele tavallaan joskus vielä saavuttaa sen potentiaalin Barsassa, mitä hänellä on. Se, että tuleeko tätä ikinä tapahtumaan, se on mahdoton sanoa. Dembelen arvo on noin 50 miljoonaa euroa, kun taas Braithwaiteista maksettiin 18 miljoonaa euroa helmikuussa. Ja nyt sitten tavallaan Braithwaitein hinta on tippunut jo 7,5 miljoonaan euroon. Tai oikeastaan markkina-arvo. Että niin Ousmane Dembelestä tietysti saisi paljon enemmän sitä kuuluisaa pätäkkää. Saa nähdä, miten tässä siirtosaakassa käy. Tuleeko Dipey ikinä Barsaan? Lähteekö Dembele Braithwaite Barsasta? En tiedä. Mennään seuraavan uutisen pariin, ja seuraava uutinen liittyy Kylian Mbappeen, ja tää on kyllä todella suuri huhu. Eli siis Mbappen sopimus PSG:n kanssa päättyy kesällä 2022, ja jos PSG jotain rahaa haluaa Mbappesta nyhjätä, se kannattaa nyt tehdä ensi kesänä, eli kesällä 2021. Mbappe tosiaan on ilmoittanut jo, että ei halua tehdä uutta jatkosopimusta PSG:n kanssa, ja näin ollen PSG:llä on vähän semmoinen pattitilanne, että hei, jos ne haluaa satoja miljoonia tästä pelaajasta, nyt se on myytävä, eli siis ensi kesänä. Ja Real Madrid on se tavallaan kaikkein ilmeisin kohde, mutta nyt on tullut suuri kilpailija Realin rinnalle, ja tämä kilpailija on Italiasta Juventus. Ja minkä takia Juventus on kilpailija? No ihan puhtaasti siitä syystä, että Juventuksella on yksi pelaaja, joka voisi PSG:tä oikeasti kiinnostaa. Ja tämän pelaajan nimi on Cristiano Ronaldo. Ronaldo on siis 35-vuotias portugalilainen hyökkääjä. Ja näin ollen Juventus valmistelee tarjousta, jossa Juventus maksaisi PSG:lle 400 miljoonaa euroa ja antaisi Ronaldo vielä kaupan päälle Kylian Mbappesta. No tähän kuulostaa aivan järjettömältä. 400 miljoonaa euroa. Se olisi helposti maailman ennätys. Ja Ronaldo vielä niin kuin NS kaupan päälle. Täytyy kuitenkin muistaa, että Ronaldo olisi jo ensi kesänä 36-vuotias. Ja näin ollen sille ei voi enää olla mitään 10 kautta jäljellä. Ei välttämättä 5:kään, ei välttämättä 4, 3, ehkä 2. Että se on mahdoton sanoa, että kuinka hyvin hän oikeasti voisi enää PSG:ssä pärjätä. Silti täytyy muistaa, että Ronaldo on käsittämättömässä kunnossa, varsinkin ikäisekseen. Nyt tässä kysymys kuuluukin. Jos Juventus päästäisi Ronaldon menemään, suuri palkka, tai Ronaldon suuri palkka menisi tavallaan Juventuksen palkkabudjetista pois, ja näin ollen niillä olisi varaa Mbappen palkkaan. Toki 400 miljoonaa on niin käsittämätön summa, että tämä on niin kuin vaikea tämä siirto tulee olemaan, mutta tämä on realistinen mahdollisuus. No sitten viimeinen, eli päivän pääuutinen, eli tosiaan äsken puhuttiin Mbappesta ja Ronaldosta, ja nyt jatketaan Cristiano Ronaldolla. Eli alkuviikosta tosiaan uutisoitiin, että Ronaldolla on korona, tai Ronaldo on sairastunut koronavirukseen. Tämä on erittäin ikävä asia, ja suru-uutinen suoranaisesti. Nyt toivotaan vaan sitä, että Ronaldolla ei tule mitään vakavia oireita. Ilmeisesti tällä hetkellä Ronaldo voi ihan hyvin, eikä niin kuin pitäisi. Ronaldo on postannut Instagramiin kaikkia hyviä kuvia, missä se on niin kuin tavallaan lähettää terveiset faneille ja joukkuekavereille. Että kaikki on ihan hyvin, ei mitään hätää, että mulla ei ole niin kuin, ilmeisesti vaan lieviä oireita ollut. Ja Ronaldo odottaakin koko ajan, että tavallaan pääsee karanteenista pois. Hänet testataan negatiiviseksi ja näin ollen pääsisi takaisin pelikentille. No nyt sitten koronan vuoksi Ronaldo on kuitenkin saanut hieman ongelmia, ei niinkään ehkä tavallaan fyysisiä, että sillä olisi niin kuin tavallaan
se korona olisi aiheuttanut jotain fyysisiä ongelmia, vaan enemmänkin tommosia niinku lainomaisia ongelmia, ja mä kerron teille, mitä mä tällä tarkoitan. Eli tosiaan Ronaldo oli Portugalissa saadessaan ton tavallaan positiivisen testituloksen, ja Portugalissa on 14 päivän karanteeni, jos tavallaan saa koronavirukseen. Ronaldo nyt sitten lensi yksityiskoneella Torinoon, eli kotiinsa, ja Italiassa tosiaan on 10 päivän karanteeni, ja näin ollen Ronaldo tavallaan leikkaa 4 päivää pois tästä karanteenista. No ongelma on näin, että Ronaldo ei olisi missään nimessä, vaikka lensikin yksityiskoneella, ei olisi saanut tavallaan lentää maasta toiseen näin korona-aikana, varsinkaan kun hänellä se korona on. Eli tavallaan se altistaa lentäjät tässä koronavirukselle, vaikka tietysti Ronaldolla varmasti oli kaikki maskit, suojat, kaikki, myöskin lentäjillä, mutta silti tätä sanotaan, että tämä oli tavallaan väärä teko. Mä en tiedä, musta ei kuulosta ehkä miltään maailman kauheimmalta asialta, jos Ronaldo nyt yksityiskoneella lentää Portugalista Torinoon. Ei se niinku kuulosta maailman järkyttävimmältä asialta, mutta viranomaiset voi olla tästä asiasta eri mieltä ja voi olla, että Ronaldo jotain sakkoja tästä saa. No pääasia on nyt se, että toivotaan, että Ronaldo tavallaan niinku paranee tästä koronaviruksesta ja pääsee mahdollisimman nopeasti pelikentälle, koska olishan se mahtavaa nähdä Mestarien liigan alkulohkossa Ronaldo Juventus vastaan Messin Barcelona. Se olisi jotain aivan mahtavaa. Toivottavasti kumpikaan näistä herrasmiehistä ei joudu sitä missaamaan. No nyt, tässä olisi sunnuntain uutisvideo. Muistakaa nyt linkki alhaalla tsekkaamaan VSP:n traileri, eli meidän uuden elokuvan traileri, mistä tuossa alussa puhuin. Linkistä pääsette suoraan siihen. Teidän ei tarvii oikeastaan hirveästi tehdä mitään, että pääsette katsomaan sen, joten suosittelen lämpimästi. Huomenna mahdollisesti FIFAa, joten jos se kiinnostaa, pistäkää kanava tilaukseen. Muistakaa pitää mahtava päivä, ja me nähdään taas seuraavassa videossa. Nyt se on mun puolesta. Moi!